Tervetuloa Nokialle. Mä oon Jusleeni Ilari Remax Kodinonnesta. Mitäs meillä on täällä Nokialla nyt tulossakaan myyntiin? Me ollaan aivan Nokian ydinkeskustassa käytännössä. Eli tuolla on matkakeskus ja sinne muuten rakentuu aivan uusi matkakeskus kohta. Siitä on vaan 15 minuuttia junalla Tampereelle ja junavuoroja on vaikka kuinka paljon. Mitä tonne taakse rakentuu, sinne tulee uusi hyvinvointikeskus, eli siinä on sitten myös terveys- ja sote-palvelut todella lähellä. Kaikki kaupat, koulut, päiväkodit, kaikki on tässä todella lähellä. Ja muutenkin tää on tosi rauhallinen, hyvä taloyhtiö. Tässä on tehty just oikein mallikas julkisivuremontti, ja tällä on tää rauhallinen puistomainen takapiha. Ja tuolta löytyy muuten semmoinen aivan upea koski, joka ehkä vähän pauhukin jo tässä vaiheessa kuuluu. Se on semmoinen kiva paikka ja mä muistan itsekin siellä leikkineeni lapsena. Eli ota rohkeasti yhteyttä, jos sä haluaisit tämän sun uudeksi kodiksi.